Moikka taas! Tällä kertaa mä kuvasin teille Sketch with Me-videota ja tässä lähdin sketsailemaan jääkiekkomaalivahden kypärää. Idea varmaan tuli siitä, kun noin jääkiekkopelit nyt pyörii tossa ja tänäänhän ne MM-kisat sitten alkaa. Anyway, videolla siis näette pelkästään luonnostelua, että mä en kuvannut ollenkaan sitä, kun mä väritin tota kuvaa, mutta mä laitan siitä kuitenkin, tai laitoin valmiin kuvan tonne videon loppuun. Mun mielestä oli ihan kiva kuvata välillä tämmöstä vähän niin sanottua rennompaa videota, että mä vaan istuin sohvalle ja aloin luonnostele. Pistin tietty kameran siihen pyörimään. Tai pyörimään. Eikä kamerat siinä pyöri, mä oon kuvaamaan. Joo, mä tosiaan aluksi luonnostelin lyikkärillä, mutta mä vaihdoin jossain vaiheessa sinipunakynään. Mä tykkään luonnostella senkaan, kun mun mielestä värilliset luonnokset toimii välillä ihan niinkin, että ei aina tarvitse tehdä rajauksia ja värittää. Ja mä myös yleensä säilytän kaikki luonnokset, jotka on piirtänyt. Niistä voi ehkä joskus piirtää jonkun uuden version, käyttäen kuitenkin sitä samaa pohjaa apuna tai jotain vastaavaa. Ajattelin, että mä alkaisin kuvaamaan näitä tällaisia Sketch with Me-videoita silloin tällöin. Ja tää olisi niinku sen sarjan niin sanotun ykkösosa, et en mä tiedä mitään sarjaa, mutta semmoista kuitenkin jotain sen kaltaista. Ja voin ottaa ideoita vastaan, mikäli haluaa nähdä jotain seuraavalla videolla tai haluaa ehdottaa jotain. Ja tosiaan tää on siis mun tapa tehdä luonnoksia, että on varmasti tosi monta tapaa niinku muutenkin. Toiset tykkää luonnostella tusseilla tai jotain vastaavaa, mitä nyt YouTubesta on kattonut, että jokaisen tietenkin löydettävä vaan se oma. Mä rohkaisen kuitenkin kokeilemaan luonnostelua jollain värillisellä kynällä. Mä itse tein todella pitkään luonnoksia aina lyykkärillä ja kumit toisessa kädessä. Siinä ei opi yhtä paljon, jos aina kumittaa pois sen, mihin ei ole tyytyväinen. Ja se tuo mukavasti haastetta ja siinä oppii myös uutta, kun luonnostelee värikynillä. Ai niin, pahoittelut, jos toi video vähän hyppii. Mun oli pakko editoida tuosta pois semmosia kohtia, jossa mä en tee mitään. Siis mä tuijotin samalla telkkaria, kun mä luonnostelin tota. Mut tosiaan, tällä kertaa mulla ei ole muuta juteltavaa. Nauttikaa loppuvideosta ja nähdään taas ensi videon parissa. Kiitos, hei!